darkness with me. And my pride is all I got. I'm saying, baby, please have mercy on me. Take it easy on my heart. Even though you don't mean to hurt me, you keep tearing me apart. Would you please have mercy on me? I'm a puppet on your string. And even though you got good intentions, I need you to set me free. Would you please have mercy? No niin, ladies and gentlemen, tästä tämä homma lähtee käyntiin ja ensimmäisiä masterskierroksia sitten Pasi Lehtola tässä X:ssä urallaan mikroluokassa vetelee ja nyt katsotaan miten nuorukainen 7-vuotias kartingassa tämän homman hoitaa. Siellä hyökki jo vetää itse asiassa alkulämmittelykierroksessa pelit 360 tuolla takana. Vähän ihan ilmeisesti media yleisölle siinä näyttää. Hyökki vähän omaa osaamistaan ja auto sitten taas ladulle ja homma toimii. Hienosti Lehtola nostaa kättä pystyyn siellä ylhäällä ja kaikki muut näkee tämän. Ja siellä on ilmeisesti iskä-Pekka Lehtola kertonut nämä pienet nyanssit, että mitä pitää tehdä ja miten otetaan turvallisesti joukkue kasaan. Ja nyt katsotaan, lähdetäänkö tästä sitten jo ensimmäisellä kierroksella vetämään letkaa. Ja nyt on se pari valjakko Martikainen Lehtola taistelupari tuossa kärjessä valmiina. Katsomaan sitten, että onko tämä päivä, jolloin Martikainen joutuu myöntämään jonkun vähän paremmakseen. Se nähdään aivan kohta. Vielä ei ollut ryhmä valmis ja hyökkiä odotetaan vielä tähän hommaan mukaan. Ja vielä yksi lämmittelykierros. I know he's just not right for you. And you could tell me if I'm off, but I see it on your face when you say that he's the one that you want. And you're spending all your time in this wrong situation, and anytime you want it to stop. I know I can treat you better than he can, and any girl like you deserves a gentleman. Tell me, why are we wasting time on all your wasted crime when you should be with me instead? Second you say you'd like me to, I just wanna give you the loving that you're missing, baby, just to wake up with. No niin, nyt yritetään uudestaan ja nyt lähdetään jännittämään miten tässä ensimmäisessä mutkissa käy. Lehtola vetää, Martikainen siinä, näin lähdetään nätisti liikkeelle ja kyllä muuten lähti oppikirjan mukaan Lehtola sitten, no niin kuin puhuttiin ohjaajakokouksessa Rauli Kärjen mukaan, että rauhassa vedetään maalilinjalle asti, niin siinä Pasi Lehtola näytti sitten, on kuunnellut ilmeisesti ohjaajakokouksessa tätä hommaa ja puhdas hyvä lähtö ja Lehtola Pasi kärkeen. Todella hieno lähdön saa myös siinä numero 99. Frans Rintamäki näyttää siinä, että vauhtia löytyy ja Martikainen on nyt jätetty sitten sijalle 3 tällä hetkellä ja siellä on Salmelakin seuraa jo tätä hommaa, eli kilpailu on päällä, game is on näillä junioreilla ja siellä on iskät ja äiskät tehnyt yön aikana hyvää työtä. Rintamäenkin auto kulkee tällä hetkellä ja homma toimii ja tällä hetkellä Lehtola johtaa, Rintamäki toisena, siinä Martikainen kolmantena. Mistä löytää Martikainen sitten ohituspaikkaa, koska tällä hetkellä Rintamäki tekee todella hienoa työtä siinä kakkospaikalla. Nyt lähtee Rintamäen yritys sinne sisälle. Martikaisen yritys sinne sisälle, mutta Rintamäki vetää tosiaan. Luuku kiinni. Mutta nyt tulee pieni virhe Rintamäellä siinä ja nyt katsotaan, onko Martikaisen paikka. Lähtee syöksyä sisään, mutta vetää peli liikkeellä siinä. Auton jarrut ja Rintamäki ei anna minkäänlaista mahdollisuutta siellä tuon Martikaisen hyökkäyksiä. Rintamäki on muuten ottaa tällä hetkellä Lehtolaa kiinni jopa tuossa kärjessä. Pari aggressiivista mutkaa ja
Lehtola on pienessä pulassa, eli hyvää kamppailua. Eilen kaverit olivat jo puolta sekkaa sekunninkin jopa perässä Martikaista, joka voitti eilen, mutta tänään on aivan uusi päivä. Numero 9, Pasi Lehtola vie. Santeri Martikainen pamauttaa kilpailun nopeamman kierros ajan. Nyt katsotaan, Martikainen lähtee jälleen rinnalle. Yrittää lähteä sinne sisälle, mutta mitä tekee? Franz Rintamäki, 99. Tämän mikroluokan Wayne Gretzky vetää jälleen luukun kiinni ja tekee Martikaisen elämästä vaikeeta. Painajaista tällä hetkellä. Santeri Martikainen ei ole tänään, mä en ole itse asiassa tämän X30 uran aikana nähnyt kertaakaan, että joutuu siellä sitten Martikainen tällaiseen tappeluun. Ja nyt on Santeri sitten ärsytetty. Ja nyt katsotaan, miten nuorukainen peippailee. Minkälaisia analysoiko tuolla pienessä kypärässään koko ajan, että missä se ohituspaikka voisi olla. Ja nyt katsotaan, löytyykö se Lehtola. Lehtola vetää letkaa tällä hetkellä. Ja Lehtolahan analysoi hienosti muuten tuossa, kun näin sitä tuossa aikaa jo jälkeen, niin sanoi, että finaalissa sitten pitäisi voittaa. Niinhän se loppupeleissä on, että nämä alkuerät on aivan sama missä olet, koska näistä ei pisteitä jaeta. Ja siellä nuori mies oli jo niin kypsä, että finaalissa kun voitetaan, niin pytty tulee käteen. Martikainen yrittää siellä jälleen näyttää omia riikkeitä, mutta Franz Rintamäki ei anna minkäänlaista armoa. Toinen kamppailu tuolla laralla on jälleen Anton Burakov vastaan Arttu Loponen, jotka ovat jälleen liimautuneet toisensa listoihin kiinni siellä 5 ja 6. Hyvää kamppailua joka puolella rataa ja Burakov pitää jälleen kuin vaivoin Loposta takanaan. Ja siinä on sitten pienillä mietittävää, että miten tämä homma toimii. Lehtonen on saanut nyt kärjessä muutaman, anteeksi, Lehtola on saanut siellä muutaman metrin kaulaa ja veti muuten äsken kilpailun nopeamman kierrosajan. Nyt on Santeri Martikainen ensimmäistä kertaa sitten rinnalla ja menee saman tien ohi Franz Rintamäestä. Nyt katsotaan, onko sitten Franz Rintamäen vastaus saman tien seuraaviin mutkiin. Martikainen katsoo siinä taakse ja tietää tilanteen. Pääsee ajamaan vapaalle radalle, niin pitäisi saada vähän hyvää vauhtia. Mutta kyllä täytyy sanoa, että Franzilla lähtee. Rintamäellä lähtee kolmospaikan tietystä mutkista todella hienosti tuo auto. Ja nyt katsotaan, Martikainen on vetänyt muutaman auton mitan siinä jo sitten eroa. Ja onko tässä nyt se, että tulee tähän fyysisyyteen? Onko siellä niin, että Santerilla on talvitreenit mennyt paremmin kuin esimerkiksi Rintamäellä ja on sen verran paljon haukkaa kädessä ja voimaa, että kun erä rupeaa olemaan 2 kertaa matkaa maaliin, niin siinä vaiheessa voimat rupeavat kertomaan jo vähän sitä fysiikan lakeja. Ratteja pitää jaksaa kääntää, keskittyminen pitää olla rautaa koko kilpailun ja tässä vaan kaikille tuleville moottoriurheilu-ässille vinkki, että treenata pitää paljon, että keskittyminen pysyy aina loppuun asti ja nyt katsotaan, miten paljon on Lehtola treenannut. Pasi Lehtola kärjessä ajaa todella vakuuttavia kierrosaikoja koko ajan, mutta Santeri Martikainen vaanii ja lähenee koko ajan. 1,5 kierrosta matkaa maaliin olisi Pasi Lehtolan uran ensimmäiseen Mikro X30 erävoittoon matkaa ja sitten sinne Laineen Mikkokin pääsisi laittamaan taas tilastoa X30.fi-sivustolla. Uskomaton tilastotaulukko, missä kuljettajien tilastoja on ja se on maailman tasollakin yksi maailman kovimmista sivustoista tällä hetkellä. Eli katsotaan, onko sinne kierrosaika, onko siellä Pasi Lehtolan tilastossa 1 alkuerävoitto vai onko se jälleen Santeri Martikaisen. Vaan ja Martikainen lähtee jo vähän näyttämään sieltä. Jos nämä kaverit nyt kilkkaavat tässä näin toisiinsa, niin siellä Franz Rintamäki sitten korjaa potin. Nyt katsotaan, viimeinen kierros. Lehtola vetää luukkua kiinni. Ei anna tällä hetkellä Santerille minkälaisia mahdollisuuksia. Nyt lähtee Santeri sinne sisälle, mutta huomaa sen, että ei ole saumaa. Lehtola yrittää. Pieni virhe tulee siinä. Pieni virhe, mutta se ei maksa sitä. Seuraava ohituspaikkaa Santerille ei tule kakkospaikalla minkäännäköistä mahdollisuutta. Viimeinen hyökkäys tulee sinne varikon porteille. Tuleeko se hyökkäys vai vetääkö Lehtola luukun kiinni? Mitä on isä Pekka Lehtola sanonut tässä tilanteessa? Ne nähdään kohta.
Siellä luennetaan sisälinja kiinni näin. Sitten tullaan seuraaviin oikein. Nyt lähtee Santerin yritys. Mutta Lehtola näkee tämän ja luukku kiinni. Ja vielä viimeinen oikea. Nyt annetaan raikuvat aplodit. Uran ensimmäinen voitto. Vasi Lehtola. Olihan draamaa. Santeri Martikainen siellä repii ja raastaa. Ja Frans Rintamäki kolmantena. Eeli Salmela neljäs. Anto Purako viides. Arttu Loponen kuudes. Huuko Rajamet seitsemän. Niklas Hyökki kahdeksas. Ja Niklas Hyökkikin parantaa koko ajan kierrosaikaa. Ottaa muuten 2 sekuntia jo pois tuosta noin. Ja koko ajan paras nousukäyräinen on Niklas Hyökillä. Niin hyvä yleisö. Annetaan vielä Hyökille raikkuvia aplodeja. Nuori mies näkee sen sivukulmasta, kun katsomo huutaa. Ja hän paransi kierrosaikaa sitten jo 2 sekuntia viime kilpailusta. Eli yläkäyrä. Paras kehittyjä tässä luokassa. Jos sellainen palkinnon voi antaa, heitetään tikkaa illalla sitten siitä palkinnosta. Mutta todellakin Hyökki kehittyy koko ajan ja varmasti haastaa vielä tulevissa osakilpailussa nämä seuraavat juniorit. Täältä oikein paljon sinne Parkvermeen alueellekin onnen toivotuksia Lehtolalle, Pasille uran ensimmäisestä erävoitosta. Eli nytten ollaan saadaan statistiikkaa X30-sivulle ja sitä on kivalle mummolle ja vaarille ja Hannu Lehtolallekin siinä näytellä, että onhan näitä eriä voitettu. Mutta niin kuin Pasi Lehtola sanoi, jo kypsänä 7-vuotiaana moottorurheiluihmisenä, se on aivan sama missä voitat, kunhan voitat finaaliin, niin silloin saa sen pysti. Näinhän se menee. Ensimmäinen askel otettu, katsotaan mitä tulee tässä mikroluokassa tapahtumaan. Sitten Ladies and Gentlemen miniluokka on siellä jo valmiina ja siellä on huimaa vääntöä. Siellä on Mynttinen, Virtanen, kaksikko siellä paalupaikoilla ja siellä on sellaisia nousijoita tähänkin sitten lähtöön. Tosiaan Jiri Mynttinen pole position, Emil Virtanen kakkosruutuun, numero 48 straight from Loh ja Tuukka Taponen, numero 22 Atte Salmenautio nelosruutuun, vitosruutuun numero 24 Anto Seppä, kutosruutuun Matias Mäkelä, 7. ruutu eilispäivän mollivoittoinen kilpailuviikonloppu, Jame Valdeen nostaa jälleen vauhtia, niin on mukana tamppailussa.